Aleksi Vuorenmaalta terve. Tuskallaanko teidän kunnossapidossa juuttuneiden kappaleiden tai ahtaissa olosuhteissa tehtävien asennusten kanssa? Ei hätää, Vuorenmaalla on tähän ratkaisu. MF Inductor, kevyt käsikäyttöinen induktiolämmitin sarja ammattilaiskäyttöön. Sarja sisältää erilaisia johtimia, jotta löydät aina kohteeseen sopivan tehokkaan ratkaisun. Soveltuu erilaisten kokoonpanokomponenttien, laakerien, pulttien mutterien sekä pienten pintojen lämmitykseen. Induktiotekniikan ansiosta lämmitys kohdistuu vain lämmitettävään kappaleeseen. Lämpö siirtyy ulkopuolelle vain välillisen lämmönsäteilyn kautta. Turvallinen lämmitys ilman avotulta. Sarjasta löydät aina sopivan kokoisen lämmityskelan, esimerkiksi asennettavan laakerin lämmitykseen. Mukana tulevien kuuman kestävien suojakäsineiden avulla asennus on turvallista ja vaivatonta. Joustavan lämmityskaapelin avulla saat lämmitettyä erilaisia asennuskohteita tehokkaasti. Letkun voit kiertää joko lämmitettävän kappaleen ulkopuolelle tai sisäpuolelle. Lämmittimen avulla voit myös irrottaa juuttuneet ja ruostuneet osat. Kiitos mielenkiinnostanne ja näkemiin!